Kauppakassivideo. Ykmanin mustikkaa, metsämarjaa, mansikkaa, arkimaitoa pari, flooraa, kananmunaa, moniviljaviipaleet, isot keittojoukokset, kalapuikkoa, 9 juustoa, kurkkuviipaleet, omppuu, partsakaalia, sipulia, ohimurkia, piffiä, perunaa, kunnon lenkki ja herran Snellmanin maksimakkara. Sitten niin on tälleen. Joo, sit tuli käytyy Jyskissä. Ja sieltä lähti matkaan tommonen. Mitäköhän silloin oli hintaa? 50. Ihan bueno. Joo, sitten Minnille ostettiin latsia. Kohta saat. Sitten tarjoustalosta lähti matkaan niin paristoja. Vitosella 20, niin olihan se pakko hakea. Joo, ja sitten herkuks tuli tänään toi daimi. Tsumppaa koneeseen. Joo, kahvina juhlamokka, tumma. Jämä. Meikäläinen alkaa Minnelle laittaa tuota muonaa tuohon noin näihin tunnelmiin.